hyvä parta. Vuorokauden vanaa. Mut joo, nyt ollaan Puhiksen Tönöllä ja tuota... Tää on tuota noin, tää huone, niin ainut huone, missä ei ole remonttia menossa. Mulla on kaikki muut huoneet, tuolla olohuone, keittiö, sitten tuo toinen makuuhuone, kylyppäri eteen. Kaikissa on seinää purettu ja uutta levyä ja levyt on maalaamatta ja silleesti. Niin sen takia mä en oo näyttänyt täältä minun asunnosta oikeastaan mistään muualta kuin keittiöstä siltä yhdeltä seinältä ja tästä huoneesta niinku video. Ei oo vaan ileen, niin tuota sen takia minä yleensä kuvaan tästä, tässä huoneessa. Eli tää on niinku lastenhuone kautta minun kuvaushuone. Ja nyt minä voin vähän esitellä tätä. Eli hyllyä löytyy, tasoa löytyy, siinä on vanhat stereot 80-luvulta. Ja tuota, siellä on akvaario, joka ei ole käytössä, sitten on kirjoituspöytä, joka on täynnä Lego palikoita. Eli tommosia lasipurkkia, mihinkä on lajiteltu eri Lego palikat. Mä kerron kohta lisää. Ja tuota, ikkuna ja ikkunan ympärillä on tuo LED-nauha nytten. Ollut vähän aikaa ja siinä on sitten sänky. Nyt on vähän sekainen tämä meidän huone täällä. Ja tuota, kirjahyllyä on siellä ja tuolla on tuo uusi hylly, missä on noita Lego-sarjoja nyt tehty. Valmiita sarjoja tuossa ja sitten tässä on tuota tämmönen aika jyhkeä iso tämmönen kaappisysteemi, missä on peili. Ja tämmöttiin joo. Ja tuota, mutta se luukku numero 16, sehän meidän pitäisi aukasta nyt. Ja mennään asiaan. Eli ruvetaan katsomaan. Pistetään nuo auki, mitkä nyt on jo katottu noin. 20, 19, 18, ei ole lukulla se. 21, 22, 16 tuossa keskellä on. Tämä onkin iso. Tadää. Aha, täältä tuli toinen tämmönen. Kerran on. Tää on nimittäin hyvä tämä keksi tässä. Silleen. Tosi hyvä. Mutta joo. Luukku numero 16 avattu. Jeepulis. Mä voisin muutaman sanan noista leikoista. Leikoista sanon yskittää, niin näpä näytä. Eli tässä on tämmönen sängyn aluslaatikko. Tämä oli puolillaan erilaisia Lego-palikoita. Suurin piirtein noin puolillaan tuossa. Kaikki oli sekas. Ja täällä oli myös aika paljon näitä ohjeita. Rakennusohjevihkoja, mitkä on nyt tuossa on muun muassa läjää. Niin tuota, mä sitten innostuin siivoamaan ja otin tämän esille ja kattelin, että hohojat, kovin on palikkaa siinä. Ja sitten selasin noita ohjeita tuolta ja ajattelin, että entäs niitä ruppeisi tuota kassailemaan. Ne on paljon mukavemman näköisiä. Tuolla hyllyllä nuo Lego-sarjat kasattuna kuin täällä irto-osina. No niinhän minä sitten rupesin ja ensimmäinen homma oli se, että mulla oli valtavasti tämmösiä kurkkupurkkia, punajuuripurkkia ja sitten tämmösiä tonnikalapeltipurkkia, niin minä järjestelin ne osat näihin purkkeihin. Täällä on erilaista purkkia, erilaiset osat ja tässä oikeastaan näkyy tässä pöydällä hyvin. Jos mä tässä näytän vähän sen. Täällä on maksimi 3 erilaista ossaa per purkki. Niin kylläpä oli paljon helpompi lähteä kasailemaan noita sarjoja eteenpäin, kun tuota osat oli niinku omissa purkkeissaan. Näin. Tässä on mulla nimittäin viimeisin tuotos. On nyt tämmönen hevosaiheinen juttu. Niin tuota, kyllä se helpottu huomattavasti. Ja tuota, näytänpä nyt sitten mitä noita valmiita on jo tullut tehtyä. Kaikista näistä puuttuu joitakin pieniä asioita, joistakin vähän enempi
kuin toisista, mutta kuitenkin, että nämä on lähes täydellisesti niin kuin tehty ohjeiden mukaan. Tässä on sitten näitä valmiita sarjoja. Minä esittelen omalla videollaan sitten näitä, kun tämä joulukalenteri on mennyt ohi. Mulla on nimittäin ihan täys työ, että mä saan nämä joulukalenterit tehtyä ajoissa ja joka aamulle julkaisujonnoon sitten video. Mutta tässä on tämmöistä arktista juttua, sitten on tämmöinen tropiikki homma, eli tuolla on ambulanssiasema ja siinä on pelastushelikopteri tai lääkärikopteri ja tuolla tallissa ambulanssi. Sitten on tämmöinen poliisirosvo juttu, tikaspaloauto ja sitten on tuommoinen ensivasteauto. Sitten on tuommoinen auto vähän niin kuin loma-aiheinen. Sitten tässä on myös tämmöinen isompi ambulanssihelikopteri. Ja tuolla on tuommoinen crossiauto ja sitten tuolla takana on yksi lentokone. Ja näistä voi sanoa niin, että näistä niin kuin nämä joko ihan täydellisesti kaikki osat löytyi tai sitten jäi joku ihan pikku juttu tai joku osa on eri värinen mikä ohjeessa. Mutta kukaan ei vieras kyllä hoksaa, että mikä tässä on niin kuin ei ole ihan niinku kohillaan. Voisi sanoa näin, että nämä on niinku lähes 100% kaikki valmiit. No sitten täältä ylähyllyltä löytyy tämmönen kafeteria aiheinen rakennussarja. Sitten on tämmönen loma-asunto rannalla. Siellä on suihkut ja grillit ja hiekkalinnakin löytyy ja tuolla on aurinkoikkunat, nuo ikkunat on avattavat tuossa noin. Sitten on tämmönen keskeneräinen linnasysteemi. Tähän kuuluu useita sarjoja. Tässä on nyt sitten osa niinku valmiina. Ja tosiaan nämäkin kaikki minä esittelen omalla videolla sitten joulun jälkeen. Mutta tämmösiä sarjoja on tullut tehty. Ja ihan hauskaa ollut näitten parissa. Kukassa siellä kököttää tai ketkä siellä kököttää? Jep. Jeepulis, tultiin täyttämään lintulauta. Mä oon tässä seuraillut koko joulukalenterin ajan tätä lintulautaa. Ja touhuja täällä ja ketä täällä käypi. Ja talitiainen ja sinitiainen on ne, jotka tässä käypi. Varpusia on nähnyt, mutta varpunen ei tule yhtä aikaa tänne ruokailemaan. Jostakin syystä, en tiedä miksi. Varpunen jää mielellään tuonne käkkimään. Ja kaksi kertaa on nähnyt, että varpunen käy tässä, kun tiaiset on lähtenyt pois. Sitten on nähnyt kolmannen linnun, mikä on suurin piirtein sinitiaisen kokoinen, mutta siinä oli pitempi nokka. Pitempi nokka. Ja ei ollut tiaisia, mutta se on vielä mysteeri. Mun pitää vielä selvittää, että mikä se on. Semmosia huomioita. Ja sitten yksi tärkeä huomio on se, että yhden päivän aikana tämä mökki on lähesty. Eilen täytetty, niin pikkusen on enää tuolla tavaraa sisällä. Eli just jo, no eipä oikeastaan enää. Just ja just ehkä ylettävät tuolta ottamaan. Niin pistetäänpäs ryyniä lisää. Taas joudutaan yhdellä käällä tekemään. Nyt seuraavaksi minä ostan 15 kilo astia ja mä oon nimittäin pirun kallista näissä pikkupusseissa ostan. Laitan tähän lockhouse kohille niin, että hirret on. No mei, nyt passoo tullaan.